Tervehdys Vides forttumi katsojat. tänään toisen kvartaalin tuloksensa. Mulla haastattelussa perinteisen tyylin toimitusjohtaja Markus Rauramo. Markus, onnittelut vallan kelvosta kvartaalista ainakin markkinaodotuksiin nähden. Mitkä oli kohokohtia tässä toisella neljänneksellä? Joo, toisella neljänneksellä niin meidän operaatiot meni hyvin. Ää, operatiivinen operatiivinen liike liikevoitto oli 233 miljoonaa. Ja viime vuoteen verrattuna ää, Generation ää, Hinnat, matalammat hinnat vaikutti tulokseen. Toisaalta kaukolämpöliiketoiminta paransi sen sisällä. Eli se meni hyvin ihan niin kuin me ollaan odotettukin, että sieltä tulee parannusta. Consumer Solutions paransi jonkun verran. Siellä oli paremmat marginaalit. Ja sitten Other-liiketoiminnossa, niin siellä, siellä moni alue menee parempaan suuntaan. Eli kaiken kaikkiaan hyvin solidia performanssia läpi koko yhtiön. Kassavirta oli hyvällä tasolla, toki pienempi kuin edellisenä vuonna jolloin sitten käyttöpääoman muutos oli, oli, todella iso, nyt pienempi, mutta operatiivinen kassavirta oli 338 miljoonaa, eli oikein solidi. Tase on hyvässä kunnossa, nettovelkaa on 850 miljoonaa ja meidän nettovelkaisuussuhteessa käyttökahteeseen on tasolla 0,5. Eli tase on vahva ja likviditeettiä mukaan lukien nostamattomat sitoutuneet luotot niin on yli 7 miljardia. Eli kaiken kaikkiaan hyvä kvartaali. Sähköhintakehityshän on ollut suhteellisen vaimeaa, niin johtuuko tämä kohtuullisen vahva tulos niin sitten hyvää optimointia ja tämmöistä, mitä yleensä syyksi sanottu aiemminkin? Joo, meidän tosiaankin näin, eli meidän fyysinen optimointi, verkkopalvelut ja, ja sitten ympäristötuotteiden myynti, niin ne on kaikki mennyt hyvin. Eli juuri sen meidän ohjauksen mukaisesti pidetään meidän vuosiohjaus 6-8 euroa optimointipreemiota samana. Mutta tämä on juuri näin, että, että volatiilisessa markkinaympäristössä, kun hinnat heiluu, niin silloin tämä meidän joustava kapasiteetti, niin se on hyvin arvokasta. Aivan. Miten teidän tehostusohjelmaa edennyt, ja alkaako se näkymään jo näissä niin kannattavuusluvuissa jonkin verran? Vuoden loppuun mennessä meillä on tavoitteena, että meidän, meidän kulut, jo kulut niin kuin eteenpäin katsoen on 50 miljoonaa matalammat kuin ne oli vuonna 2022, joka on vertailuvuosi inflaatio huomioon ottaen. Ja sitten seuraavan vuoden lopussa 100 miljoonaa pienemmät toimenpiteitä on tehty. Me ollaan tehty restrukturointeja, mutta ne vaikutukset tulee näkymään vasta, vasta vuoden toisella puoliskolla. Ja sitten ensi vuoden suunnittelussa, niin me yhtä aikaa vähennetään kuluja ja, sit, ja, niin kun, ja restrukturoidaan yhtiöitä ja tehdään kasvusatsauksia, mutta niiden nettona tulee tämä kustannusten alenema. Mutta sitten näillä panostuksilla tulevaisuuteen, niin niillä mahdollistetaan se, että voidaan investoida joustavaan kapasiteettiin, pysyvään kapasiteettiin ja uusiutuviin. Mitä sitten vuorostaan suojaukset tietysti kiinnostaa aina sijoittajia, niin miten nämä on edenneet ja onko siellä ollut myös paljon näitä niin kuin kahdenkeskisiä sopimuksia, hän muistaakseni oli mukana niissä suojauksissa, mitä te ilmoitatte? Joo, me ollaan sekä tämän, loppuvuoden osalta että ensi vuoden osalta niin saatu suojausasteita nostettua, ja suojaushinnat on samalla tasolla kuin oli edellisellä kvartaalilla, eli tälle vuodelle 43 euroa per megawattituntia ja ensi vuodelle 42. Suuri osa niistä on kahdenvälistä suojausta, eli tuolla sähköpörssissä sähköpörsseissä niin likviditeetti on aika matalaa, mutta pyritään käyttämään molempia kanavia niin, että nämä sekä pörssi että, että kahdenväliset suojaukset on käytettävissä. Aivan. Sitten teillä on ollut isoja kauppoja, varsinkin tämä tätä tuota kierrätysliiketoiminnan myynti, oliko se 800 miljoonalla eurolla, se on nyt lähdössä talosta ulos. Niin jos nopeasti sijoittajalle kertaisit, mistä siinä liiketoiminnassa oli oikein kyse, ja sehän taisi sitoa myös, jos se väärin musta, niin oli aika pääoma Hyvin pääoma intensiivistä. Joo, eli tässä kierrätysliiketoiminnassa suurin osa ja merkittävin osa siitä kontribuutiosta tulee vaarallisen jätteen käsittelystä. Eli meillä on ollut korkea lämpötila polttokapasiteettia Suomessa, Ruotsissa ja Tanskassa joka on siis kaikki Pohjoismaissa oleva. Ja sitten toki muu, muu vaarallisen jätteen käsittely, maanrakentaminen ja, ja sitten erinäköiset palvelut tähän liittyen. kauppa kauppahinta oli noin 800 miljoonaa ja odotetaan, että saadaan tämä kauppa, kauppa sitten vuoden loppuun mennessä päätökseen. Se, minkä takia tähän strategiseen tarkasteluun lähdettiin, oli se, että tämä on mielenkiintoinen liiketoiminta, mutta kun meidän fokus on puhtaassa pohjoismaassa energiassa, niin tämä on silloin liiketoiminta, joka sinänsä itsessään on kiinnostava, mutta se ei ole synergistinen muun Fortumin kanssa. Ja itse asiassa sen, sen kontribuutio ja tuloskontribuutio oli noin 3-4 prosentin luokkaa koko konsernista. Eli se ei, se ei ollut siinä suhteessa merkittävä. Ja sitten tosiaankin se on näin, että, että se liiketoiminta vaatii jatkuvasti isoja investointeja. Eli nimenomaan etenkin tämä korkealla niin se vaatii jatkuvaa hmm. kunnossapitoa. Nämä laitteet kuluu hyvin nopeasti nopeammin suhteessa vaikka verrattuna tavallisiin CHP-kattiloihin. Aivan, eli tulosvaikutus pieni, mutta toisaalta lähivuosien investointitarpeet pitäisi olla... Investointitarpeet on jatkuvasti erään. joo, ja niin kuin tässä näkyy, että siihen, siihen oli sitoutunut tietysti mm. jonkun verran pääomaa. Me saatiin vapautettua mm. 800 miljoonaa ja myyntivoittoa arvioituna noin 110 miljoonaa silloin allekirjoitushetken tasearvoilla. No, mitä sitten Intiassa myytti myös sen tota, aurinkovoiman pois, niin onko siitä kommenttia? Joo, eli me myytiin meidän osuus 185 megawattin aurinkovoimasta. Ja ihan niin kuin me ollaan ajateltu, että tehtiin yhteisyritysmallilla näitä hankkeita. Ja nyt me myytiin sitten meidän viimeiset itse asiassa käynnissä olevat aurinkopuistot tässä mm. yhteydessä. Ja saatiin siitä 16 miljoonaa myyntivoittoa. Eli tämä voisi sanoa, että tämä Intiassa asiat on mennyt juuri niin kuin me ajateltiin. Ja sehän minkä takia me Intiaan mentiin, oli se, että haluttiin oppia teollisen skaalan aurinkovoiman tuotannosta. Aloitettiin hyvin pienestä mm. 5 megawatin puistoista ja päädyttiin rakentamaan 250 megawatin puistoa. Nyt meillä on tämä osaaminen, ja me voidaan sitä soveltaa sitten Pohjoismaissa. Kun nyt nämä on myyty, niin Intiahan jäi kuitenkin muistaakseni jotain toimintoa ja sitten myös tässä kierrätysliiketoiminnassa vielä jotain osia, niin mitä on vielä suunnilleen myytävänä ja alkaako sen jälkeen olla niin sanotusti se Fortum siinä muodossa, missä te ajattelette, että se on niin kuin hyvä olla? Joo, voisi sanoa, että hyvin, hyvin, pieniä häntiä on jäänyt. Eli meillä on turbiinigeneraattorihuoltoliiketoiminta, BioTyX, äh, batteriakkukierrätys ja Intiassa äh, meillä on sitten äh, tiimi jäljellä, hyvin, hyvin pieni toiminta ja sitten äh, autolataustoiminta ja sitten UK on äh, Waste Energy Business. Eli kaiken kaikkiaan näissä niin kun tasearvona sitoutuu noin 130 miljoonaa kaikkiin näihin josta Intiassa on sitten hyvin pieni osa takaukset mukaan lukien, noin 30 miljoonaa. Ja nämä on kaikki strategisen tarkastelun alla, eli, eli näissä tehdään, tehdään töitä ja katsotaan, että mikä olisi, mikä olisi sitten hyvä tapa kehittää näitä liiketoimintoja eteenpäin ja löytää niihin sellaista pääomaa, joka on kiinnostunut niitä kasvattamaan ja kehittämään. Sitten vähän laajempi kysymys. Jälleen kerran, tämä on ehkä toistuva teema niin Puhuit Euroopan, niin miten pitäisi enemmän satsata vihreässä energiaa, jotta myös teollisuus pysyisi mm -hmm. täällä, että yleinen narratiivihan on ollut sijoituspiireissä, puhutaan varsinkin Saksan osalta deindustrialisaatiosta. Niin, mitä haluaisit tuoda tämän videolla esiin niin kuin näistä viimeaikaisista kommenteista? Joo, etenkin Euroopassa mä olen nostanut tätä esille sen takia, että tietysti Pohjoismaissa meillä on hyvä tilanne. Meillä on ydinvoimaa, meillä on vesivoimaa, meillä on mahdollisuus kehittää sekä joustavaa voimaa että uusiutuvia. Ja tätä samaa viestiä on pyrkinyt Eurooppaan viemään, että, että pelkästään hajautettu energiantuotanto ja verkot, niin se, se ei tuota sitten pysyvää voimaa tai joustavaa voimaa. Eli parempi olisi, että, että EUn agendalla olisi kaikki nämä ja EU käyttäisi kaikkia mm. kyvykkyyksiä ja kaikkia instituutioita, esimerkiksi Euroopan investointipankkia rahoittaakseen ja tarjotakseen rahoitusta, on se sitten uusiutuvaa ydinvoimaa, vesivoimaa, joustavuutta, akkuja, pattereita tämä on se iso, iso, teema. Ja Fortum ja Eurelectric tämän tiimoilta oli ihan ensimmäisiä sitten täällä tota energiantuotantoalalla, jotka allekirjoitti Antwerpenin julistuksen, joka on siis energiaa käyttävien teollisuuksien liikkeelle panema julistus, jossa nimenomaan peräänkuulutetaan sitä, että Euroopan täytyy huolehtia energiatoimitusvarmuudesta ja, ja siitä, että myös tasasta kohtuuhintaista ja puhdasta energiaa on saatavilla. Suomessa ja Ruotsissa Pohjoismaissahan me ollaan nimenomaan tehty tätä. Eli nyt jos katsoo meidän strategian toteutusta Q2, me ollaan luovuttu hiilen käytöstä Espoon järjestelmässä. Samaan aikaan rakennetaan sähköistettyä kaukolämpöä, hukkalämmön talteenottoa Microsoftin datakeskuksista. Investoidaan 300 miljoonaa siihen. Otettiin Pielaksi 380 megawatin tuulipuista käyttöön, joka on erinomainen kumppani itse asiassa sähköistetylle kaukolämmölle. Mm ja viedään eteenpäin meidän ydinvoimaselvitystä uudelle ydinvoimalle, tutkitaan pumppuvoimaa. Eli kaikkia näitä osa-alueita, mitä, mistä juuri puhuttiin, niin Fortum edistää ja on, investoi paraikaa juuri näihin ominaisuuksiin, mitä hyvä robusti sähköjärjestelmä tarvitsee. Jos käviskin niin, että nämä toiveet toteutus ja Euroopassa herättäisi tähän enemmän, enemmän, niin se oletettavasti varmaan tarjoaisi myös Fortumille lisää investointimahdollisuuksia. Nythän kuitenkin investointibudjettia, jossa on ihan viime ehkä enemmän kuitenkin pihtailtu sen kanssa, mitä tulee niinku No me pienen, jonkun verran vedettiin alas tuota meidän kolmen vuoden investointinäkymää sen, sen, takia, että kiertotalousliiketoiminta lähtee pois. Mutta edelleen mm. meidän viesti on se, että kolmen vuoden aikana voidaan investoida jopa 1,6 miljardia ja sillä nimenomaan pystytään tuomaan näitä asioita. Eli me nähdään Pohjoismaat hyvin houkuttelevana alueena. Pohjoismaat pystyy, pystyy tänne juuri näiden ominaisuuksien takia houkuttelemaan terästä, alumiinia, kemikaaleja, akkutehtaita, datakeskuksia, keskuksia, sähköistä liikennettä. Ja tähän, tähän nimenomaan tähän kysynnän kasvuun, joka sähköistymisen ja dekarbonisaatiopaineen takia tulee, niin tä tässä me halutaan olla mukana ja myös edistää sitä. Ja sen takia me ollaan jatkettu esimerkiksi sitä, että kehitetään teollisuudelle saitteja. Nyt etenkin, etenkin ollaan tehty sitä Suomessa. Ja datakeskus on, datakeskusliiketoiminta on se, millä näyttää olevan nyt kaikkein, kaikkein kovin kysyntä. Mm. Eli kansainväliset datakeskusoperaattorit etsivät kuumeisesti paikkoja. Datan kysyntä, AIN käyttö näyttää kasvavan kovaa vauhtia. Eikö tässä teillä olikin nyt useita hankkeita, missä te valmistelette tavaraansa maan valmiiksi ja sitten sinne voi vaan pamauttaa sen datakeskuksen tosi nopeasti. Onko näitä siis tulossa lisäänkin todennäköisesti? Joo, eli näitä, näitä on hankittu ja joko niin, että Fortum hankkii itse maita niin, että niitä voidaan kehittää tai sitten sovitaan maanomistajan, on siis sitten kunta tai yksityinen omistaja, niin heidän kanssaan siitä, että, että kaavoitetaan, kehitetään, katsotaan, että verkkoliittymät on olemassa mahdollinen hukkalämmön käyttö ja tämä nopeuttaa näiden investointien tekemistä. Mä itse ehkä arvioin kahdella kolmella vuodella, mutta, mutta jotkut asiakkaat sanoivat, että kolmella neljä vuodellakin. Eli sen sijaan, että he itse lähtee tyhjästä kehittämään näitä, niin me pystytään tarjoamaan valmis saitti, jota voi käyttää moneen tarkoitukseen. se, se tarkoituksena on nimenomaan saada näitä investointeja kiihdytettyä. Ihan pari kysymystä vielä. Yksi liittyen Toki tämä ajuttuu vain yhteen kevääseen, mutta Olkiluoto 3. huoltotyöt venyivät paljon pidemmäksi, mitä on, on suunniteltu, niin pystyykö se kuin tarkasti avaa, että miten se on lopulta vaikuttanut teihin, kun toisaalta tietysti on paljon tavallaan jäänyt sähköä tuottamatta, mutta sitten samaan aikaan tietysti kun tarjonta on supistunut, niin se on voinut toisaalta niin kuin hintoja tukea, niin miten se suunnilleen vaikuttaa teihin? Joo, mä en ehkä lähde sitä dynaamista vaikutusta arvioimaan, se on vaikea niin kuin todentaa jälkeenpäin, mutta, mutta se mitä se toki on tehnyt, että Kiinteät kulut juoksevat koko ajan. Eli jos se, jos se huoltoseisokki olisi ollut sen mittainen kuin alun perin suunniteltiin, niin meidän tuloskin olisi parempi. Kaikki muu to toki huomioon ottaen, jos oletetaan, jos että mitään dynaamista vaikutusta ei ole. Ja sen takia meille, meille onkin kriittisen tärkeää, että vesivoiman ja ydinvoiman käytettävyys. Ja tämä ei ole ainoa, ainoa huoltoseisokki, joka nyt mm. koko meidän fliitissä, siis omassa tai osaamisteisessä, meni pitkäksi. Ja tämä käytettävyyden hyvä taso, niin se on sellainen, joka on meillä ihan meidän strateginen avain, avain KPI tai avain mittari, johon kiinnitetään huomiota. Eli siellä on itse asiassa potentiaalia. Ja, ja sitten toki näissä vielä investoinneissa, niin, niin mainitsen sen, että Loviisan elinien jatko on yksi niitä meidän isoja investointeja, jotka tulee jatkumaan pitkään. Ja sieltä nyt näissä ensimmäisissä siihen liittyvissä investoinneissa, mitä on kerrottu, niin sieltä tulee myös tehon sitten ihan viimeisenä vielä kauppalehdessä, yksi Suomen suurimpia talousmedioita, oli kirjoitus, että Fortumin Venäjän tappio olisi ollutkin muka yli 30 miljardia euroa, mitä kyllä jo osin teilattiin paljon sijoitus somessa, mutta haluatko vielä niin kuin itse sanoa, että mistä on niin kuin oikeasti kyse ja oikeastaan näitä väärinkäsityksiä käytännössä? Joo, me toki, toki huomattiin tämä, tämä juttu. Ja, äh, meidän käsitys siitä UNCTADin raportista on se, että et UNCTAD oli pyrkinyt arvioimaan sitä, että mitä vahinkoa Venäjä on aiheuttanut toimillaan länsimaisille yrityksille. Ja siinä raportissa mun käsityksen mukaan oli otettu Fortumin koko Fortumin vuoden 2021 lopun tase, joka oli 150 miljardia, koska meillä oli valtavasti johdannaisia silloin Uniperin takia. Hmm. UNCTAD oli arvioinut, että, että kun Fortumin liiketoiminnasta 20 prosenttia noin olisi Venäjällä, niin silloin Fortumin liiketoimintojen arvo Venäjällä olisi 30 miljardia. Tosiaan hän ei tietenkään pidä paikkaansa. Fortum on yli koko ajan investoinut Venäjälle noin 6 miljardia euroa. Ja se raha, mitä Fortumista lähti Venäjälle, oli noin 2 miljardia. Ne 4 miljardin investoinnit, mitä Venäjällä tehtiin, ne on rahoitettu käytännössä Venäjän kassavirroilla. Ja Fortum on saanut sitten tässä koko sen sinä aikana 15 vuotta, mitä Venäjällä oltiin toki korkoja, lainanmaksuja ja osinkoja Venäjältä. Eli, eli nettokassavirta tap, netto tappio Fortumille oli noin kaksi miljardia Venäjältä. No toinen on se vielä, että no mitä Uniper sitten, mitä Uniperin liiketoiminnat Venäjällä oli. Ja koko, koko Fortumille aiheutunut tappio Uniperista oli 5, vähän vajaa 6 miljardia. Ja siitä osa, siis osa siitä Uniperin arvosta oli Venäjää. Eli millään laskentatavalla ei voida, voida päästä tuollaisiin lukuihin. Tämä oli täysin hypoteettinen luku. Eli kaksi miljardia oli nettokassavirtatappio ja sitten osa, osa Uniperin tappioista. Ja faktat haltuu. Kyllä. Kiitos Markus tästä haastattelusta ja itse asiassa seuraava haastattelussessio meillä onkin paljon lähempänä, mitä syyskuun lopussa on Indres Roastissa Markus tulossa tota, penkille. Toivottavasti ei, ei hiiltymään, mutta roastattavaksi. Nähdään siis silloin seuraavan kerran. Odotan innolla.